Tattist vaan, se on late tässä. Tosiaan tänään meillä on Late Night Harvestersin kanssa keikka Lahden torvessa. Tässä on herätty tänään aamulla 16:30 käyttämään ensin rokkapihalla, sitten ollaan oltu 8 tuntia töissä. Ajettu pyörällä se vajaa 9 kilometriä kotiin, kun vettä sataa vaakatasossa. Käyty Rokan kanssa todella, valitettavasti todella, todella pieni lenkki. Ja nyt sitten viimeisiä kamoja kasaan ja tosiaan kohta pitäisi lähteä sitten liikenteeseen. Ja tosiaan mukaanhan mulla lähtee toi Canonic Heenin Breed 15 ja varakitaraksi sekä niin kuin mua että Jukkaa molempia ajatellen. Niin lähtee Gibsonin äsken standardi, missä on noi EMK 5766 mikit. Vähän ehkä rajummalla ulostulolla, mitä meidän molemmat kitarat yhteensä, mutta ei se mitään. Ei anneta sen haitata, ainakin lähtee hyvät mätöt. Mut joo, niin tosiaan tässä on vielä semmoinen hauska homma, että oma Gig Bang Bus, eli toi meidän Fori, niin sehän eilen kun vaimo oli lähdössä töistä, niin siitä louhahti kytkin, jotenka meillä ei ole autoakaan käytössä, että onneksi toi Jukka nyt tulee hakemaan sitten meikäläistä, että tämmönenkin mukava pieni takaisku tässä, mutta ei kai siinä, virheestä ei opita joku lisää paskaa housuun. Oli se minttuviinapaukku otettava vielä. Oliko? Otin. Otin kaksi senttiä. Vittu, nyt alkaa kuumottaa. Voi helvetti, viekö? Pitäisikö vetää hei? No vittu, nyt ei kyllä enää kerkeä kuljaamaan. No periaatteessa kerkeä se. Vedetäänkö? Ei, no mikään kiinni. Kummalla introlla vedetään? Vedetäänkö pitkä? Mä mietin kans. Onko mahdollista? On. Vedetään pitkälle. On mahdollista. Helvetti! Käy siellä suihkun puolella, siellä on tilaa. No melkein on pitänyt, toi pitäisi mennä tuohon lavuaariin. Okei. Vittu, mennä. Mennä. Nyt on. Joko mennä? Liikaa varmasti on lyöty ruokaa napaan, kun kunnon paistikaan nyt maistu, ei. Joskus kyllästyy myös hyvään lappaan lapaan, jonkin ruoka halus vei. Mutta varattiin on lyöty ruokaa lukaan. Better than what? Hey! Come on, come on, come on.
Että vedetään vähän ehkä, nyt kun on tämmönen punk kautta rockilta, niin vähän menevämpää kamaa, mutta päätti silti siihen lopputulemaan, että meidän pitää se yksi pakollinen tyttöherkistely vetää ja me vedetään se nyt teille. Mulle! Vaikka sinulle! Tämä on tyhjä taulu.
Sitten lopetetaan lällymeininki. Ei, kun lopetetaanko? Joo, joo. Ei, uusiksi sama. Kyllä mä voisin helppoa. Joo, sitten loppu muuten lällyttely paikalle. Tosiaan sen verran tästä biisistä, että tämä on suunut kerran radion voimassa. Mutta ei hurrata vielä sille, se soi. Me haimme tähän radiovoiman joulukalenteri bändikilpailuun ja tosiaan emme päässeet jatkoon, mutta saimme sentään lohdutuspalkintona sen, että tämä soitettiin Tapanin päivänä muiden ei-jatkoon päässeiden bändien musiikin yhteydessä. Mutta katsotaan, miten meiltä lähtee sellaiset kappaleet kuin Syviin vesiin ja Takaisin. Yes.
ensin. Tamaan korpeen! Kiittää kumartaa mitä nöyrimmin. Tämä oli ilo!